Perinteenämme on ollut vuosittain tehdä kalastusreissu Lapin erämaille. Vaikka reissuistamme jo 2 on suuntautunut Vätsäriin, niin on mielessämme silti kytenyt haave seikkailusta, jossa pääsisimme kokemaan tämän karun kauniin erämaan meloen. Tänä vuonna päätimme toteuttaa tämän unelman. Kamat on kasassa ja lähdetään talsimaan Iso-Rovijärvelle. Mars, pikamarssia. Ja kamat ei ole oikeasti edes kasassa vielä, mutta niin, kellä ne on ja kellä ei. Kallella tulee kiire ottaa kiinni meidän. Kallella on se pikamarssi. Nyt pitää laittaa waterproof. Päästiin Rovijärvelle ja vesille. Tuo jalkapatikka oli kyllä harvinaisen helppo, että oli semmonen valmis polku, mistä mennä. Ilmeisesti tuo on semmonen paikka, mistä on vähiten nousua, niin ihmiset sitä paljon käyttää ja siihen on muodostunut sitten semmonen kätevä reitti. Monet kiskoo kanoottiakin tosta. Niin se meni oikein kivuttomasti ja saatiin raftit vesille. Ja vitsi, että täällä on niin hyvä keli meloa, kun on tämmönen pilvinen. Kärsi laittaa vielä tämän melontapuun päälle. Jos olisi ollut ihan hellessään, niin sitten ei kyllä tämä päällä pystyisi olemaan. Mutta sitten on ihan tyyni ja oikein mukava kelluskella täällä. Suunnataan nyt Hirvasjärvelle. Alun perin meillä oli tarkoitus mennä Äälisjärvelle, mutta toissa vuonna käytiin siellä Hirvasjärvellä ja sieltä tuli rautua. Ja se oli semmoinen oikein helposti kalastettavaa, niin se alkoi poltella liikaa. Niin ajateltiin sitten muuttaa suunnitelmia, että ei mennäkään sinne Surnujärvelle, vaan tehdään vähän erilainen reitti. Toki sekin vaikutti asiaan, että katsottiin, että miten helkkarimainen nousu sinne Äälisjärvelle olisi, niin päätettiin sitten mennä helpomman kautta. Vielä kun mulla on mennyt vähän tuo polvi prakata, niin ehkä on hyvä vähän minimoida sitä rasitusta, ettei äidy pahemmaksi. Laitetaan vapaa vetoon. Vaikuttaa aika syvältä tämä Iso-Rovijärvi, niin täällä on potentiaalia tulla kalaakin ehkä, eikä vaan pohjakosketuksiin. Mut mukavaa, kun on nyt vähän pitempi matka melottavana, niin joo, mutta täällä on helppo.
puhaltaa, varmaan käsilläkin. Ei tarvitse noita peloja ollenkaan. Käsilläkin vois meloa. Kerrankin mä oon jossain nopea. Rinkan kanssa viimeisenä ja aamulla on vielä boksereissa, kun muut on jo rinkkaselässä. Ei vittu, ei näe kuin elokuvia. On kyllä maisema. Hyvä reitti valinta. Maisemareitti. Löydettiin ihan ok paikka kototeltalle. Vähän on muhkorainen maa, mutta saatiin somiteltua kaikkien makualustat siten, että kellään ei tarvi nukkua minkään kiven päällä. Tämän päivän matka meni oikein joutuisasti, että rinkka tuntui suhkot kepoiselta, varmaan osittain sen takia, että reitti mitä mentiin niin oli semmoista valmista polkua, niin oli kepoisempi sitten kävellä. Ja melontakin meni siinä missä aina aikaisemminkin, eli keposesti. Oikeastaan ainoa semmoinen haaste tuntui olevan, mikä oli oikeastaan koko reissun, oli tuo kamojen sulominen tonne raftiin. Eli aina kun me lähtee vesille, niin ollaan räjäytetty rinkka, nakattu kamat sinne ponttoon niin kuivapussiin. Ja sitten kun ollaan lähdetty jalkapatikkaan, niin sama toisinpäin. Niin se tuntuu, että se vie älyttömästi aikaa. Et en tiedä, että olisiko parempi, että nakkaa se rinka vaan siihen raftin päälle. Jotenkin tuntuu, että mun mallissa varsinkin niin tuo painopiste menee ihan älyttömän korkealle. Et sitten pitäisi olla kyllä huippuvarovainen sen suhteen, ettei kellaha sen kanssa. Mutta se on ollut semmonen, mikä on vienyt ihan älyttömästi aikaa tältä vaellukselta. Mutta toisaalta on ollut ihan kiva, että verrattuna siihen, että jos olisi jalkaisin mennyt, niin on se silti ollut älyttömästi nopeampaa tuo backraftilla meno. Ja samalla on saanut vettyä vaappua ja onhan se vähän erilaista kuin rinkan kantaminen. Tuossa matkalla muuten yksi vastaantulija mainittiin, että se oli kuullut toiselta vastaantulijalta, että täältä järveltä oli tullut rautua. Se nostatti vähän kyllä kalakiimaa ja nyt ei yhtään malttaisi odottaa, että pääsisi tonne järvelle kalaan. Pitää varmaan tässä syödä lounasta ja ehkä käydä sitten lounasta päivällistä. Päivällinenhän se on kun kello on kohta 8. Melkeinpä iltapala. Niin sitten käydä tuossa järvellä vähän kalassa. Meillä on aika auki nuo loppureissun suunnitelmat. Että mennään varmaan vähän fiilispohjalta ja no nyt kun alkaa reissu olla puolessa välissä, niin alkaa pikkuhiljaa tuo aikataulukin tulla vastaan, että kohta puolin pitäisi lähteä takaisinkin päin. Mutta vähän ollaan mietitty, että pitäisikö tässä olla 2 yötä ja sitten lähteä meloskelemaan takaisinpäin. Sille meillä aikataulu riittäisi ihan hyvin. Laitettiin isän kanssa backraftit vesille ja lähdettiin vähän vetämään viehettä. Katsotaan, jos tällä tavalla tulisi saalista. Eilen illalla kävin semmosen 2 tuntia heittelemässä tuloksetta. Oli kyllä havaintoja, kalat hyppi vedessä ja yksi kävi näykkäsemässä viehettä, mutta ei tarrannut kunnolla ja toinen sitten seurasi rantaa asti.
aamulla sitten isä kävi vähän tuossa heittelemässä, kun mä vielä nukkuin, mutta sekin oli huomannut, että kalat söi pinnasta, mutta ei minkäänlaisia niinku tartutuksia. Lähdettiin sitten nyt tällä tavalla testaamaan. Tällä pääsi ainakin näppärästi menemään tää koko järven läpi. Isällä kalaa kiinni. Pitää kalata omaa pois. Onko se hauki, mitä me toivottiin vastikään, että haukikin kelpaa? Onko sulla haavi? Nosta ylemmäs, sitä on vapaa. Yes! Onko se rauha? Vai on? Ota mä tuun katto. Kyllä se mun mielestä rautu on. Eikö se siinä punainen? Aivan. Onko? Joo, eli voitaisiin käydä vähän läpi, että minkälaisella ruokasetillä on lähdetty tälle reissuun. Eli tällä kertaa otin mukaan pelkästään tämmöisiä valmisruokia. Tällä kertaa lähti mukaan reaali, koska nämä on osoittautunut ehkä parhaaksi niistä, mitä mä oon maistellut. Ja joka päivälle mulla on 3 tämmöistä retkiruokaa, 1 aamupalalle, 1 lounaalle ja 1 päivälliselle. Niistä tulee yhteensä 1600 kaloria. Sinänsä olisi voinut kyllä ehkä valikoida jotain muuta aamupalaksi, kun on tää vähän ehkä turhan tuhti ateria heti aamuun. Mutta näillä on pärjätty, ainakin kaloreita saa. Ja kun eihän 1600 kaloria riitä vielä mihinkään, niin sitten lisäksi mulla on joka päivälle on tämmöisissä annospusseissa on pähkinöitä, 40 grammaa, niistä tulee jonkun verran kaloreita, en muista paljon. Ja sitten on lisäksi vielä suklaata. Mulla on 2 eri patukkaa, on Twixiä ja sitten on Snickersia. Ja joka päivällä on 1 tämmönen patukka. Sitten aina kun lähtee reissuun, niin matkalla tulee joitain heräteostoksia matkaa rinkan painoksi. Tällä kertaa lähti 2 pussia karkkia ja sitten lähti 3 pussia kuivaa lihaa, josta toisen karkkipussia 1 kuivaa lihasta on syönyt. Mutta tämmöisellä setillä on tällä kertaa reissussa, ja minkä takia otin noita retkiruokia on sen takia, että nämä on kevyitä. Nämä ei paina juuri mitään, nämä on oikein hyviä, mutta sitten lisäksi myös, kun nämä on älyttömän nopeita. Eli jos sä vaikka illalla pystytät leirin, niin sun ei tarvi erikseen ruveta sitten kokkaamaan, ei tarvi keittää mitään makaronia tai tehdä mitään, missä on niin pitkä kypsytysaika. Mutta tähän vaan lisätään, kiehautetaan vesi, laitetaan tämä kiinni ja otetaan se tietty aika. Sillä väliin voi tehdä vaikka iltatoimia, niin ei mene sitten siihen kokkailuaikaan. Ja lisäksi sitten välttyy tiskiltä. Eli ei ole tarvinnut tiskata vielä kertaakaan tällä reissulla. Ja se myös säästää vähän painoa, kun ei tarvitse mitään erillisiä monia astioita. Ei tarvitse mitään tiskiharjaa, tiskiannetta tai muuta. Et mulla on käytännössä mukana vaan semmonen pieni titaanikattila, jossa mä keitän sitten vedet tälle ruualle ja sitten loput vedestä niin laitan sinne sitten pikakahvia. Niin joo, jähän mulla esittelemättä tätä juomapuolesta, niin mulla on sitten täällä on annospussissa pikakahvia ja sitten on tommonen palautus nestetasapaino ylläpitävä Pore-tablettijuoma joka päivälle. Eli siitä saa kofeiinia ja sitten nestetasapaino pysyy kohdilla ja tulee ehkä vähän paremmin juotuakin vettä. Eli sama plääni kuin aikaisemmin. Mennään tästä Hirvasjärven päästä tuonne toiseen päähän.
ja vetää vaappua ja sitten takaisin sama homma toiselta puolelta. Aikaisemmin tuli yksi alamittainen taimen isällä. Mulla ei mitään havaintoja. Joo, mäkin niin ei ole kyllä koko päivänä ollut minkäänlaista havaintoa. Eipä se tärkein, kun tärkeintähän se on, että nauttii tästä raikkaasta ulkoilmasta. Mahdolliset kalat on vain bonari. Joo, eli tarkoitus on mennä tonne Äälisjärven suuntaan päiväretkelle ja jotta me päästään sinne, niin meidän pitää ensin mennä tämän Hirvasjärven yli. Ei jaksa lähteä kiertämään, tuolla ei mitään semmosia suhkot iisejä ylityspaikkoja ollut, niin helpoin tähän pääsee, kun me laskelee täällä läpi tai yli. Toisella puolella laitetaan packraftit nippuun, kivetään tonne korkeammalle ja sitten täytetään taas raftit ja lähdetään kalaa. Katsotaan, että olisiko kalaa siellä suunnalla syönnillään. Ollaan taas liikenteessä isän kanssa. Veli jäi telttaan touhuilemaan omia. Sillä ei tää kalastus ihan yhtä paljon on nappaa, niin jätti tämä reissu välistä. Ei ollut pitkä sieltä. Joo, lähtin tänne Vannosjärvelle, vai voiko tätä ihan vielä Vannosjärveksi sanoa, kun tää on tämmönen pieni lammikko. Ja ilmeisesti se varsinainen Vannosjärvi on sitten tuolla tommosen pienen maakaistaleen takana. Mä menin kantamaan tän raftin. Oli kyllä vähän hikistä hommaa. Isä laittoi nippuun ja kantoi sillä tavalla, niin mä veikkaan, että se olisi ollut nopea ja helpoin tapa loppujen lopuksi. Nopeammin mä olin vesillä, mutta kantamisessa sitten meni pitempään aikaa. Ja vaikka ei tuo paljon paino, mutta jotenkin sen kanssa tuolla kivikassa tolloskailu, niin ei voimia. Mutta joo, ruvetaan vetämään vaappuja ja katsomaan, että jospa tällä tulisi fisua. Eiköhän se ollut siinä ja takaisin kalaan. Maisemat on katseltu. Tähän uistille pettää. Se päästään niinku töihin. Jep. Kyllä täällä keltaa. Melkein vois sanoa, että Vätseriä parhaimmillaan. Ehkä parhaat maisemat Vätserissä.
mitä on nähnyt. Raftit on kasassa ja sitten takaisin Hirvasjärvelle. Tällä kertaa en lähtenyt kantamaan enää sitä raftia tuonne Hirvasjärvelle. Että se 1 kerta riitti. Kyllä se perämmin menee tässä repussa, vaikka vähän enemmän aikaa ottaakin sitten viritellä se siellä toisessa päässä taas uudestaan. Mutta on kyllä helpompi nähdä. Aloitettiin palailemaan pikkuhiljaa autolle päin. Tänään olisi tarkoitus mennä vähän pitempi etappi. Tavoitteena olisi mennä tonne Pahtareikäjärvelle saakka. Ja sitten vähän fiiliksen mukaan joko huomenna palailla autolle tai sitten viettää vielä 1 yö maastossa ja ylihuomenna sitten palailla autolle. Että meillä on 2 yötä vielä varattuna reissuun, mutta lähdettiin nyt ihan hyvissä ajan autolle päin, että ei ainakaan tule kiire, kun ei ikinä tiedä, että miten vaikka sääennusteet muuttuu ja tulisi kovia tuulia tai muuta, niin sitten oltaisiin helteessä. Säitteen puolesta niin nyt on kyllä oikein mahtava keli, että on tää Isorovijärvikin, ainakin tästä kapeasta kohdasta, niin ihan tyyni. Aurinko paistaa silleen, että on kunnon hellessään ja kärsii olla ihan teepaijassa. Eilenkin oli ihan lämmin päivä, mutta tuuli vähän enemmän, niin oli vähän vilposempi. Mutta kyllä se aurinko silloin porotti sen verran paljon, että kun ei älynyt laittaa aurinkorasvaa, niin naamasta palon pikkusen ja käsistä palon pikkusen. Vähän polttelee nenänpäätä ja kättä. Mutta nyt oli vähän viisaampi ja otin veljeltä lainaa aurinkorasvaa ja voiteli oikein kunnolla. Niin jospa nyt ei yhtään sen pahemmin palasi. Ollut kyllä ihan mahtava reissu. Ollut kyllä mukavaa liikkua noilla pakrafteilla täällä Wätsärissä. Täällä kyllä pääsee näppärästi ja on pikkusen kevyempi, että ei tarvitse rinkkaa raahata tuolla niin pahasti kivikoissa. Matkataan tuo oikein näppärästi pakraftilla. Toki sitten maasto-osuudet on vähän raskaampia, kun pitää raahata tuota raftia ja lontokamppeita, mutta onneksi nuo siirtymät ei meillä ole ollut kovinkaan pahoja, että ihan muutamaa kilsaa. Kalaa ei ole vielä ollut kovinkaan hyvällä syönnillä, että veikkaa, että kun on kesä vasta niin aluillaan, niin kalat on arolla päällä. Varsinkin nyt 2 päivää, kun oltiin tuossa Hirvasjärvellä leirissä, niin kyllä käytettiin aikaa kalastukseen, että eilen me lauskeltiin siellä Äälisjärvellä, tehtiin semmonen, se käytännössä kesti koko päivän se päiväreissu ja ei mitään kalahavaintoja. No siinä Hirvasjärvellä oli vähän havaintoja, että toissa päivänä niin isä sai 2 alamittaista taimenta ja eilen sitten mulla oli joku kala kiinni ja sitten huomattiin, että kalat seurasi aika lailla sitä viehettä. Kyllä ne vähän kiinnostuneita oli, mutta sitten monesti ne vähän aikaa seurasi ja sitten säpsähti ja lähtivät karkuun, että eiköhän vähän aralla päällä. En tiedä sitten, että olisiko ollut parempi ajankohta vaikka 2 viikkoa myöhemmin tälle reissulle, että nyt alkureissusta ei ollut oikeastaan ollenkaan ötökkä ja nyt ne ötökät on pikkuhiljaa heräily, että en tiedä sitten, että aktivoituuko kalat, kun tulee vähän enemmän ruokaakin tarjolla. En ei tiedä kalojen sieluelämästä. Mahtava keli, ihana melauskella täällä. Kyllä sitä ihan haaveilee, että vitsi kun pääsis uudestaan. Vaikka reissua on vielä päivä pari jäljellä, niin
silti on vähän semmonen haika, että kun kotiin pitää lähteä. Mutta ehkä joskus vielä tänne palaan. Toivottavasti pian. Joo, minun täytyy nyt vähän syödä omat sanani, mitä puhuin aikaisemmin, kun esittelin jo näitä ruokia. Mä oikein kehuin, että miten, kun syön näitä valmisruokia, niin miten säästää painossa, ettei tarvitse tiskausvervejä raudata mukana. Niin kasasin nämä kaikki retkiruuat yhteen minikrippussiin tuolta eri puolilta rinkkaa. Niin kyllä aika paljon tiskausvermeitä saisi verrattuna tähän painoon. Että kyllä tää aika paljon painaa tämä pussi. Mutta edelleenkin on sitä mieltä, että nämä on kyllä älyttömän käteviä, kun haluaa helppoa ja nopeaa ruokaa. Että kun on väsyneenä ja tarvii saada mahan täytettä, niin nämä on kyllä käteviä. Mutta painossa nämä ei kyllä säästä verrattuna, jos itse kuivaa. Vitsi, että on täydellistä. On just semmonen sopiva lämpötila. Ei ole liian tukalan kuuma. Ei palella todellakaan. Ja ihan täysin Tyynijärvi. Meidän aikaisempi reitti Vainosjärveltä Tuulijärvelle menomatkalla oli aika haastava, vaikka ei kilometrejä ollut monta, mutta se maasto oli aika lailla perseestä. Niin katseltiin vähän karttaa ja tehtiin reittisuunnitelma, että nyt paluumatka tehdään Pahtareikäjärven kautta. Ja ainakin toistaiseksi tämä osoittautui paljon järkevämmäksi. Et tässä vaan pitää ylittää 2 kangasta, että käytännössä Tuulijärveltä Vainosjärvelle, niin tässä on yksi järvi välissä. Muistaakseni se oli näin. Mutta nämä ylitykset on aika helppoja, että tässäkin on ilmiselvästi kanoottia raahattu kautta kannettu. Ja tää on tämmöstä tasaista baanaa.
parisataa metriä. Niin paljon kivempi kuin semmonen saakinen kivikkoinen panavien rinkkojen kanssa. Niin tää on järkevää. Jos tuutte Vätsäriin, niin tulkaa tätä kautta. Vietiin jo... Ui. On vähän kroksella liukasta. Mutta... Niin, vietiin jo raftit tonne ja... Nyt viian loput kamat ja lähdetään melomaan toiselle puolelle Vahtareikäjärveä ja katsotaan sieltä ensi yön leiripaikkaa. Tää on video. Nyt otetaan kuva. Oliko? Oli. Ja niin se tämäkin reissu alkaa pikkuhiljaa tulla päätökseensä. Tänään meillä olisi tarkoitus palailla autolle ja meillä on jonkun verran vielä jalka- ja melontapatikkaa jäljellä. Mä kiitän tässä vaiheessa kaikkia teitä, jotka katsoitte tänne asti. Ja toivon, että harkitsette myös kanavan tilausta, jos tämmöinen sisältö kiinnostaa myös jatkossa. Ja painakahan sitä tykkäysnappiakin, jos tykkäätte. Kaiken kaikkiaan on ollut kyllä ihan mahtava reissu. Kelit on ollut kohdallaan ja kyllä mä sanoin, että tää Vätsäri on parhaimmillaan, kun menee meloen. Sillä välttää kyllä nuo pahimmat kivikot ja täällä on kyllä niin hyvät vesistöt, että vesireittejä pitkin pääsee kyllä etenemään oikein hyvin ja ei tarvitse kovinkaan paljon kantaa sitä menopeliä, millä ikinä meneekään. Että backraftit on oikein hyvät, kun ne on kevyet, mutta kyllä täällä varmasti kanootillakin pääsis. Nuohan menee ainakin nuo, mitkä on tuossa matalammalle nootillekin, niin menee lujasti tuonne. 50-60, että kastutaanko vai ei? No mä veikkaan, että se on enemmän kyllä. Joo, 80. Varmaan, että kastutaan, mutta kysymysmerkki, että meillä. Joo. Kastuttiinhan me. Lopulta